Okei. Jatketaan Tomb Raideria. Tai siis ei oikeastaan jatketa. Tai siis oikeastaan jatketaan. Siis tää ei oo enää sitä pääpeliä. Mä pääsin sen läpi. Oliko se osa 19, 18? Niin mä tutkin vielä vähän Laran kartanoa. Moi Winston. Sen silmät on pelottavat edelleen. Näyttää kauempaa pahemmilta. Tule, ota mä damage, jos mä menen tänne. Jos taas vanhempi Tomb Raider, niin... Kun mä hipasin... Pikkunen hipasu tulee, niin Lara olisi ihan liekeissä heti. Ja sit se kuolis pari... 10 sekuntia myöhemmin. Ja mitä mun pitäisi tehdä? Se kirjaputsle on vielä tekemättä jossain. Ja onks tää nyt kirjasto? Käydään Laran huoneessa kai. Millis on täällä? Toivottavasti. Eikö mikä tää on? Onks tää kirja? No voi ei, tulin avainnuskirjastoon. Joo, tulin. No onneksi tää pääsee suoraan Laran huoneeseen. Moi. Miten sitä taikaks tätä? Vedä siitä. Lara. Mitä? Tässä ei. Hei, tuolla on joku. Paina sitä. Rikossa. Okei, tullaan tän takas myöhemmin. Ehkä. Jos mä jaksan. Täällä on tää. Käydään täällä, sillä mun mielestä mä saan uusia pukuja Laralle tässä. Joo, edelleen on meneillään toi bugi. Eli... Tää taisi olla viime kerralla. Tää oli. Onks tää uusi? Okei, nyt laitetaan nää päälle. On niin siistit. Eli... Minne me ollaan menossa? Me ollaan menossa... Jumppasaliin. Isikinä se nyt on. Eli tuo puolelle ei ole ovia. Täällä yläkerrassa. Tuolla on kirjasto, tuolla on Laran huone ja tuolla uimahalli, niin täällä on sit se. Jumppasali. Jos mä muistan oikein, niin se on aika haastava, niin en oo varma, että pääsemme sitä ollenkaan läpi. Siis toivottavasti pääsen, mutta ei sitä tiedä. Niin, tää on just tää Lara ei suostu millään nappaa tota. Eli, mennään tänne eikä. Okei, toi ei. Lara... Ei! Noni. Näin. Ah. Noin. Hyvä. Tonne.
Täällä on niin paljon reittejä, mä en tiedä minne mennä. Eli mä pelottaa, että mä en pysty hyppää ihan tonne asti. Joten mennään vähän alemmas. Sitten hypätään tonne. Ui, kamala. Ui, kamala. Pelästyy, ettei sota ollenkaan kiinni. Sitten sinne. Häh? Ei tässä ole mitään järkeä. Miks mä oon tuolla? Pääseks tässä minne? Voi ei. Eikö tänne? Sitten tänne. Hyvä. Ja sit. Näin. Jes, me saatiin se. Mikä takas ylös? Aika kääntää toi. Mahtavaa. Eli miten mä pääsen tonne? Mun täytyy päästä... Okei, okay, musta tu... Voi ei. Eli täällä ei oo mitään siis. Kyllä mä pääsen tänne. En. Enkä ylös. Ja vähän turha. Okei. Okay. Selvä. Mä haluun päästä tonne kyllä. Eli käännetään... Mä luulen mä sain sen. Ihan tänne kokonaan voit kääntyä. Noin. Ja sitten... Ja jos pääsis tonne toiseenkin suuntaan, mut... Eipä mitään. Mitä? Voi voi. Sitten tonne. Sitten tänne. Näin. Anteeksi Lara. Mitä? Niin mä oon ta... Mä oon taas täällä. Tässä ei oo mitään järkeä. Sinne. Eli tonne. Okei, mä tiedän nyt mitä tehdä. Eli tänne. Tänne. Sit tiputaan. Yes. Okei, siinä on toinen. Se varmaan takas samaa reittiä. Näin. Ja sit lähdetäänkin tänne suuntaan. Okei, okay, me ei päästä tonne. Tää kamera vähän sekoilee taas. Yes. Roiku, hyvä. Sitten tänne. Mites mä tän hoitelen? Jos mä menen tänne, niin mä pääsen tästä alas. Okei, okay, tipu. Älä tipu. Ota kiinni. Jo noin. Yes, tähän menee hyvin. Hyppää. Ai. Okei, okay, ei se mitään. Vedetään tuota vähän tänne päin. Tai ei sittenkään.
Aha. Voi ei, Lara. Älä tee tyhmyyksiä. Ei, se ei oo tolppa. Voi herranjestas. Onks se nyt ihan sekasi? No hyvä, nyt se sen ottaa paremminkin. Vaikka tää onkin yksi mun lempipeleistä, niin tää osaa olla tosi rasittava. Joskus. Okei, sit tänne. Eiku ei. Tänne. Okei, eli tässä pääsee tänne. Toivon, että Lara ottaa tosta kiinni nytten. Kiitos. Ja mä en halua tippua alas. Jes. Onks mun mitään järkeä mennä tonne, jos... Okei, siellä varmaan pääsee tonne. Kattoo. Kamala hyppykulma. Noin. Noin. No, tapa on kätevä, se liikkuu itestä tänne. Ja nyt se menee takas. Okei, mietitääs. Mene takas. Ei. Hää? Missä ei tuon liiku? Selvä. Mennä sit tänne. Oh, ne hypyt on vähän pelottavia. Voi ei, älä mene sinne. Näin. Ja sit sinne. Okei. Taakse. Älä vaan tipu. Älä vaan tipu. Mä en halua tulla koko reitti uudestaan. Sit sinne. Yes. Sit takas. Liikkuuks tää itestään takas? Joo. Ja sit miten mä pääsen tonne? Mun täytyy päästä tonne. Eli näin. Ei. Mä menen vaan rauhallisesti takas tonne. Musta tuntuu, että ei nyt toimi. Okei, mennään takas tänne. Ei. Lara. Ei. Mitä? Mä en muistanutkaan tuommoista. Eli tänne. Otakin hyvä. Kerrankin Lara tekee niin kuin mä pyydän. Sitten. Mun täytyy päästä tonne alas. Eli. Tässä näin. Ja näin. Ja näin.
Ota kiinni. Yes. Ja mun täytyy vaan päästä tonne ylös. Voi ei, eiks mä pääse sinne mitenkään? Mitä? Ah. Tässä tulee varmaan 2 tunnin episodi. Ei nyt sentään. Mä sanon ton tuot, joo. Eli tuo viimeinen, mitä mä yritän nyt saada. Mä en varmaan ikin saanutkaan sitä, kun mä oon joskus pelannut. Eli mikä se reitti oli? Oliko se tänne? Joo. Näin. Jes. Mä saatan saada se. Hui, älä, nyt en tipu. Näin. Ja näin. Yes. Oliko sen kaikki? Tais olla. Eikö, sun piti tehdä se. No ei se mitään. Hetkinen. Onks tuo heijas? Ei. Siellä on vielä yksi. Näin. Onks toi portti on kiinni? Onks täällä joku nappi jossain? Tallennetaan. Okei, onks se nyt? Ei tullu yhtään lisää. Täyttynyt prosenttimäärä. Mitäkö tän kaa tehdään, kun ekan kerran kun me astutaan tähän, niin toi niinku laskeutuu. Mä tiiä. Koitetaan vielä kerran meidän kirjastoon. Ja jolles, tai oikeastaan ennen kuin mennään, käydään menussa. Ihan varmuuden vuoksi, että noin, tallennettu varmasti. Ja sitten käydään menussa. Aa. Tässä näkee paljon, kun mä oon saanut näitä. Eli kulta toi. Kulta palkinto puuttuu. Oli hajukaan, missä se on, mutta ehkä se ei jostain löydy. Eli tää oli se kirjasto. Mennään sit sinne. Jos Lara nyt suostuisi vetää niitä kirjoja sieltä hyllystä. No niin, ilmiselviä. Ja kuitenkaan Lara ei suostu. Pahus. Mun täytyy varmaan katsoa netistä vähän ohjeita. Jollei nyt talat toimii. Sitä lisää. Okei, vihreä. Mitä? En ymmärrä. Lamppu päälle, jos löytyy jotain. Ootas hetki. Mä haluan testata Croft Manorian näpäällä. No onhan tää ihan hieno, toi kirjakin vaihtui väriä. Sulle tää. Mitä siellä on kirja? Ei oo. Lara, älä... Pudista päätäs koko aika. Mikä mun puuttuu? Mikä multa puuttuu? Tiedätkö sä asiasta mitään? Voin mä painaa täältä. Se yrittää opiskella täältä ja mä vaan juoksentelen tässä.
Täällä on punainen. Ah. Mitäs tää? Okei, mä en yhtään tiedä. Mä vilkasin nopeas netistä. Et onks se mitään putslee? Okei, eli siinä pitäisi olla joku joku putsle, mutta jostain syystä mä en voi painaa näistä tyhmiskirjoista. Mä tiedän miksi. Onks noit tekstuurit vähän omituisia vai? En niissä lue mitään. Onpa täällä pimeä, kun mulla on toi päällä toi asetus. Eli käydään täällä, koska mun mielestä täällä on, tai siis ei mun mielestä, mä näin just äsken netistä, että täällä on kulta toi, kultapalkinto. Täällä näin. Mä en yhtään tiedä, että tässä voisi olla joku. Hetken, eiks toi ookaan kulta? Mitä? Hetki, mun täytyy tarkastaa uudestaan. Kun mä taisin selvittää sen. Eli, mennään alas. Uimahalli. Täytyy mennä taas vain kiipeilemään hetkeksi. Älä kaadu, peli. Eli. Mä taisin missata täällä yhden jutun. Ehkä. Ei tämä. Vai onko? Voi en mä paina. Tekeekö se mitään? Hyvä, ei. Mitä? Mitä? Okei. Okay. Onks toi... Mitä ihmettä? Tuo pitäis kääntyä. Mut se ei käänny. Okei, mä en kiinnittänyt tarpeeksi huomioon. Okei. Oho. Ku feili. Niin. Nyt meidän pitäis pystyä koskemaan niihin kirjoihin. Niissä on joku oma järjestys, minkä pitäis saada selville tuosta äskeisestä lorusta, mutta tota... Mä en ala nyt sitä selvittelemään. Mä katon vaan netistä vastauksen, anteeksi. Ja sit voidaan rauhassa lopettaa tämän läpipelun ja siirtyy Tomb Raider 1:een. Mä saan viestejä koko ajan hetki. Joo. Nyt mun pitäis pysty koskemaan näihin. Joo. Okei, vedä se takas. Okei, no niin, taas pikkutauko, anteeksi. Näin. Eli tää. Tää.
oliks se seuraavaksi tää? Sitten tää. Mä missä sieltä? Tein jonkun väärin. Anteeksi, mä oon aika varma, että se oli. Tässä näin. Miten tää nyt menee näinä? Mä failasin sen uudestaan. Ei. Ei voi olla. Ton eka. Mikä tosta checkpointista tietää, milloin se menee väärin. Okei, jätetään toi rauhaan. Tuleeks se checkpoint? Sitten tää. Mitä? Se oli just näin. Eli nyt riittää. Jos mä teen näin. Eiks mä tehny sitä oikein äsken? Mun mielestä mä tein. Eli tämä. Oli mä liian hidas. Tää. Tämä. Sitäkin alas. Ja tää. Näin. Mä tein sen oikein, mutta mä taisin olla liian hidas. Mitä taas? Above the hearth, revealed visage and countenance touched in haste, raise up the steward. Fun. Mhm. Okei, siinä on seuraava vihje. Nonni, mennään tänne. Hirveä työ tuo etsimisessä. Nyt näitten pitäisi olla. Joo. Mä en tiedä missä noin ilmestys, mut aika hirvittävän näköisiä. Mä kuulen jonkun äänen. Lara, älä jaksa hidasta. The risen Athena turns to face the sun, whose burden then reveals her golden laurel. Hmm? Oho. Tipu. Näinkö vois tehdä jonkun jekuna. Lara, työnnä sitä tuonne eteenpäin. Oi ei. Pitääkö se osoittaa ainakin päin? Katso aurinkoa. Missä on aurinko? Tuolla. Näin. Se on sama kuin vaikka... Hei, älä mee! Siellä se on. Viimeinkin. Äkkiä. Ennen kuin tapahtuu jotain kamalaa, me menetetään se. Yes. My life is complete. Me saatiin se. Yes. Sitten tallennetaan. Aika 97. Sit käydään menussa. Saatiin varmaan jotain uutta. Jee! Yeah! Kaikki secretit Croft Manorista. Itse pelistä
jäi pari saamatta. Joo. Tää on siis Tomb Raider-legendin oikea loppu. Tää jää tähän. Seuraavaksi aloitetaan Tomb Raider 1. Jos mä saan mun kuvausohjelman kuvaamaan sitä. Mun täytyy käyttää varmaan frapsia siihen. Saattaa vähän lagata ja... Frapsin videoiden lataamiseen kestää yleensä paljon kauemmin kuin nyt tän nykyisen kuvausohjelman kanssa, niin... Toivottavasti... Ei mene liian vaikeaks. Noniin. Hei hei.